Esittelen Kiisi Classic-sovelluksen. Tämä on hyvin yksinkertainen ja helppo ja toisaalta taas tosi monipuolinen sovellus. Tämän avulla voit äänittää erilaisia ääniä, puhetta, musiikkia kaikkien näiden eri värien alle. Painan tuosta keskeltä mustasta ympyrästä, niin saan valikon täältä esiin ja plussasta voin lähteä tekemään uusia äänityksiä. Tässä videossa teen tehtäviä tunnetyöskentelyyn. Etsi ystävä, josta pidät kovasti, ja käy kertomassa se hänelle. Käy halaamassa kaveria, jolla on keltainen paita. Etsi kuva, jossa on surullinen ilme. Kävele iloisesti kaverisi luo ja anna hänelle ylävitonen. Etsi päiväkodista paikka, joka tekee sinut kovin iloiseksi. Käy kertomassa kaverille, miksi hän on sinun mielestäsi kiva. Pompi 3 kertaa oikein vihaisesti. Etsi kuva salista, jossa on äänitys ei onnistu. Oikein. Voit tuolta perua sen ja ottaa uudestaan. Etsi salista kuva, jossa on jännittynyt ilme. Kiisi-sovelluksen saa iPadille ja iPhoneille, eli iOS-laitteille. Maksuton sovellus, jolla voisi toki tehdä myös musiikkia, matematiikkaan liittyviä tehtäviä, tarinankerrontaan, oikeastaan mihin mielikuvitus antaa myöten. Suosittelen.